Tervetuloa nyt tämän päivän viimeiseen osuuteen. Ja mä pidän tästä MOVE-tuloterveyden näkökulmasta alustuksen. Ja mä toivon, että tämä on sellainen hyvin sinne käytäntöön helposti vietävä alustus ja esitys. Ja mä tuon aika paljon sellaisia havaintoja, mitä mä oon itse myöskin kokenut. On ollut mukana silloin, kun ollaan MOVE-mittauksiin kerätty viitearvoja, niin näissä mittauksissa ja nähnyt näitä lasten ja nuorten suorituksia näissä mittausosioissa, ja sitten kun mun taustani on fysioterapeutti, niin silloin alkoi sitten raksuttaa tietenkin tuolla aivokopassa ja miettimään, että minkälaisia tukitoimenpiteitä voisi olla varsinkin niille lapsille ja nuorille, joilla on pulmia näissä mittausosioissa ja haasteita. Mutta katsotaan tätä esityksen sisältöä sitten, että mitä sieltä tulee, ja mulla on ihan samanlaisia probleemeja tässä alkuun, että saanko seuraavan slaidin näkyviin. Siellä hiirellä, niin sieltä ihan vasemmasta reunasta. Vasen reuna. Niin saat. Siellä on ne nuolet. Tuolla on noin nuolet tuolla täällä hiirellä sinne, jossa nyt onko hiiri elossa ollut. On. Ja tuosta. Ja tänne eteen. Sieltä, ja nyt sitten menee ihan näppäin. Hyvä juttu. Eli käydään ihan pieni katsaus ensin yleensäkin tähän tuleterveyteen ja lasten ja nuorten yleisempiin tuleoireisiin. Ei tähän kovin pitkään kuitenkaan aikaa jätetä, koska se tärkein asia, mitä tässä haluan tuoda esille, on nämä MOVE-mittausliikkeet tämän tuleterveyden näkökulmasta. Ja sitten päätän esitykseni tähän lasten ja nuorten fyysisen toimintakyvyn tukemiseen ja tuon esille sellaisia mahdollisuuksia, mitä on sitten varsinkin vähän liikkuvan lapsen näkökulmaan kehitetty. No ensinnäkin yleistä tästä tulee terveydestä, niin ylipäänsä tuki- ja liikuntaelimet tietenkin tukee kehoa, mutta ne mahdollistaa ihan meidän ihan tuikitavalliset arjen toiminnot. Eli niistä toiminnoista tulee sujuvia silloin, kun näissä tuki- ja liikuntaelimissä ei ole mitään erityistä haastetta ja ongelmaa. Ylipäänsä liikkuminen ja liikunta on hyvin keskeistä terveyden säilyttämisen ja kohentamisen kannalta, se me tietenkin tiedetään. Mutta se, että siellä fyysisen toimintakyvyn taustalla ovat kuntotekijät, niin ne rakentuu hyvinkin pitkälti siellä nuoruudessa sinne aikuisuuteen sitten edeten. Ja jos siellä nuoruudessa ei kovin paljon ole niitä kokemuksia liikkumisesta, liikunnasta, niin että ollaan saatu sitä terveellä tavalla sitä meidän tuki- ja liikuntaelimistöä kuormitettua, niin sitten saattaa olla sitten aikuisuudessa niitä haasteita. Eli tuki- ja liikuntaelimistö tarvitsee kehittyäkseen ja kasvaakseen monipuolista, vaihtelevaa, mutta myös turvallista kuormittumista. Se, mikä merkitys nyt on tämmöisellä nuoruuden ikäisellä toimintakyvyn mittauksella, on myös minun mielestä se näkökulma, että sillä tai sillä voi olla hyvinkin merkittävät vaikutukset siihen, että mitä se lapsi tai nuori enemminkin haaveilee sieltä tulevaisuudestaan. Eli minkälaisiin opiskelu- ja ammattihaaveisiin hän on niin kuin halukas menemään eteenpäin. Jos on esimerkiksi fyysinen toimintakyvyssä hyvin paljon tämmöisiä ongelmia, niin se voi pahimmillaan tarkoittaa sitä, että joutuu luopumaan omista ammattihaaveista. Ja sen puolen on tärkeää, että MOVE-mittaukset on yksi keino myöskin ottaa puheeksi ammatinvalinnan näkökulmasta. No, luuston osalta tiedetään, että luusto tarvitsee tärähdyksiä, tarvitsee myös kiertoliikkeitä, suunnanmuutoksia, vääntöjä, eli hyvin monipuolista kuormitusta. Ja varsinkin liikunnan vaikutus tähän luuston kehittymiseen on tärkeä siinä iässä, kun kasvetaan ja kehitytään hyvinkin voimakkaasti. Samoin nivelrustot tarvitsee päivittäin ihan kohtuullista kuormitusta ja liikettä, ja liikunta lisää myöskin jänteen kestävyyttä, eli siltäkin osin saadaan hyötyjä liikunnasta. Mutta on kuitenkin hyvä miettiä, kun MOVE-mittauksenkin tehdään, että lapsi on hyvin tämmöisessä herkässä iässä, eli siinä alkaa tämä murrosian vaikutukset tulemaan jo vitosluokkalaisilla hyvinkin, mutta erityisesti sitten 8-luokalla, niin siellä saattaa tulla hyvinkin voimakasta kasvua ja sellaista väliaikaista kömpelyyden tunnetta siitä, kun ei ole ihan sinut sen oman kehon kanssa. Eli sillä on myös vaikutuksensa sitten niihin MOVE-mittausten
tuloksiin, ja se on hyvä pitää siellä taustatietona, kun arvioidaan sitten, että missä mennään milläkin hetkellä. Tulee oireita on lapsilla aika paljon. Itse asiassa olen itse fysioterapeuttina toimijassa, niin nuorin minun vastaanotolle tullut lapsi on ollut 7-vuotias. Ihan tällaisen niskaoireen vuoksi, joka ei ollut tapaturmaperäinen, vaan sitten tämmöinen tavallaan tämmöisen ylirasittumiseen liittyvä. Eli lapsi paljon kännykällä teki askareitaan tai katsoi sieltä jotain pelejä ja luki paljon näin poispäin ja oli vähän huonommissa asennoissa ollut. Ja vanhemmat oli huolestuneita, kun lapsi kertoi, että on paljon niskaoireita, on ollut päänsärkyoireita ja sitä lähdettiin sitten selvittämään. Mutta enempi niitä alkaa olemaan tuolla jo 10-12-vuotiailla lapsilla ja nuorilla. Ja on tutkimusten mukaan katsottukin, että 10-12-vuotiailla jo kolmanneksella olisi erilaisia lihaskipuja. Yleensä semmoisia epäspesifistejä, että ei niissä ole mitään sellaista syytä, mitään tämmöistä sairautta taustalla, vaan enempi on tämmöistä joko käyttämättömyydestä tai liikakäytöstä tai tottumattomuudesta johtuvia kipuja. Ja niitä on yleisimmin juuri niskan, mutta myös alareijien alueella. Sitten on tutkimuksia, joissa on kysytty ihan niskahartiaoireilusta. Ja itse raporteiden näitä oireita on tytöillä hieman poikia enemmän. Ja niitä on jo tuolla noin viidenneksellä ja reilustikin tytöillä. Alkaa olemaan jo lähellä, jopa joissakin tutkimuksissa lähellä 50%, kun koetaan näitä niskahartiakipuja. Ne on toki ohi meneviä kipuja suurimmaksi osaksi, mutta kuitenkin sellaisia, että ne on niin kuin toistuvia tai ovat viikoittain esiintyviä ja häiritsevät sitä lapsen ja nuoren päivittäistä toimintaa. Mitä sitten oireiden taustalla on? Sitä on monissa yhteyksissä mietitty. Yksi lähtökohta on se, että on liian vähäinen liikkuminen tai liikunta siellä taustalla. Mutta liikunta voi olla myös yksipuolista. Eli on urheilijoita, hyvin paljon liikkuvia lapsia ja nuoria, joilla on myös tulee oireita ja se tulee siitä toisesta ääripäästä. Eli sitten on liian paljon yksipuolista liikuntaa tai myöskin, että siellä on liian vähän lepoa mukana. Aikaisemmat tulee oireet on sellaisia, jotka tahtoo toistua. Ja onkin tutkittu ja saatu selville, että jos hyvin varhain alkaa tulee oireet, niin niillä on taipumus seurata aikuisuuteen, jos ei niin jossain vaiheessa sitten pystytä puuttumaan. Mutta myöskin mieliala- ja uniongelmat on olleet yhteyksissä tulee oireiluun. Eli on tärkeää myöskin, kun lasta lähdetään tukemaan, niin nämä asiat huomioida siellä taustalla ja selvittää lapsen kanssa, että onko mahdollisesti näissä asioissa sitten sitä ongelmaa. Mä otin tähän THL:n kouluterveyskyselyn tämän vuoden tuloksista joitakin nostoja liittyen näihin tuleoireisiin, mutta myöskin tähän uniongelmatiikkaan. Eli päänsärkyjä on 4.–5. luokkalaisilla lapsilla, nämä on siis itse raportoituja oireita, niin on jo tytöillä tuommoinen reilu 15%. Mutta niskahartiakipuja ne on tuolla alle 10% luokkaa. Mutta vaikeuksia nukahtaa tai heräilemistä öisin, niin siellä on molemmin puolin 10% tytöillä ja pojilla. Sitten kun lähdetään vähän sinne vanhempaan ikäluokkaan, niin sitten siellä päänsärkyoireet hurjasti kasvaa erityisesti tyttöjen kohdalla. Eli 40% viikoittain kokee päänsärkyjä ja niskahartiakipujakin kuitenkin tuo noin kolmannes tytöistä. Pojilla nämä oireet on hieman vähäisempiä. Sitten otin myöskin sieltä alaselän ja ylipäänsä selän kivut, niin noin 20% luokkaa tyttärillä on niitä selän alaosan kipuja kerran viikossa. Mutta univaikeuksia on ja se on taas tytöillä myöskin siellä isommassa prosenttiosuudessa kuin pojilla, eli jo kohta lähenee 40%, kun kokevat vähintään kerran viikossa. Puhuin tuossa, että alarajaoireet on myöskin yksi sellainen asia, mistä nuoret aika paljon niin kuin kertoilee ja kärsivät niistä oireista.
ja usein se liittyy ylirasitukseen. Eli yleisimmin niitä ylirasitusoireita on polven, kantapään ja alaselän alueilla. Ja nämä on niillä nuorilla helpommin tai useammin, jotka liikkuvat paljon tai yksipuolisesti. On lajeja, joihin on ehkä tämmöinen lajikulttuuri erikoistua varhain. Eli se on, eli se monipuolinen liikkuminen jää silloin vähemmälle ja silloin sen lajille tyypilliset vaivat alkavat silloin tulemaan jo hyvin varhaisessa iässä. Tai sitten harjoitusmäärät kasvavat hyvinkin nopeasti tai liian nopeasti ja silloin siellä jää sitä lepoa, palautumista liian vähälle ja silloin ei paikat niin sanotusti kestä. Voi olla myös niin, että on puutteellista lihashuoltoa, eli puhuttiin jo tässä aamun aikana sitä liikkuvuuden ongelmatiikasta, eli se on yksi, voi olla aiheuttaja näihin, tai ylipäänsä lihastasapainon häiriöt, eli on esimerkiksi vastalihakset, eivät ole sillä tavoin yhtä vahvat, vaan saattaa olla niin, että esimerkiksi rintalihakset suhteessa lavan alueen lihaksiin niin ovat vahvemmat, ja silloin voi tulla sitten näitä ongelmia sitten tuonne hartiaseudulle, olkapääseudulle. Myöskin riittämätön ravinto tai vääränlainen ravinto, joka ei tuo sitä palautumista tai niin, että se ruoka tämmöinen aikataulutus on vähän pielessä. Eli se voi olla yksi syy myöskin. Mennään ehkä nälkäisenä harjoituksiin tai, ja myöskin saatetaan mennä väsyneenä harjoituksiin, jolloin saattaa tulla sitten näitä ongelmia sinne asennon hallintoihin ja sitä kautta sitten rasitusvaivoja saattaa syntyä helpommin. Mutta myöskin välineissä voi olla oma syynsä tai sitten muissa olosuhteissa, esimerkiksi liukkaudessa tai jossain vedossa tai vastaavissa asioissa. Mutta näitä on kuitenkin aika paljon. Nämä on tällä hetkellä myös mediassa ollut esillä, että lasten ja nuorten tämmöiset hyvin jo aika hankalat rasitusvammat ovat lisääntyneet, on alaselässä esiintyviä rasitusmurtumia esimerkiksi enempi. Ja ne on tietenkin aina hälytysmerkki, pitää miettiä, että mikä sen taustalla on. Ei vaan niin, että hoidetaan sitä oiretta, vaan se, että mitä siellä taustalla sitten on tapahtunut, että on johtanut tällaiseen asiaan ja pyrkiä vaikuttamaan siihen. Ja nämä on sellaisia vähän salakavalia, että yleensä lapsi ja nuori ei ehkä ensin koe mitään kipua, ja sitten saattaa tulla pientä kipua, jatketaan harjoittelua, koska kipu ensin tulee ja menee, jatketaan harjoittelua, mutta sitten se johtaa siihen, että siellä hiljalleen sitä kudosmuutosta tapahtuu, pahenee, ja sitten ollaankin tilanteessa, jossa sitten pitää miettiä, että pitääkö laittaa vähän katkolle sitä liikkumisharrastusta. Ja tässä on tärkeä myös asia, jos mietitään näitä MOVE-mittauksia, niin ei vaan niin, että me mietitään sitä vähän liikkuvaa tai sitä lasta ja nuorta, joka jää sinne mittaustuloksi sinne alimpaan kolmannekseen, vaan myöskin niitä nuoria, joilla on hyvin runsas liikkuminen, koska siellä myöskin saattaa tulla sitten näitä oireita sitä kautta enempi. Eli kaikkinensa on hyvä ottaa puheeksi ylipäänsä levon ja rasituksen määrä, yöunen riittävyys ja laatu. Ja myös se, että onko se liikkuminen riittävän monipuolista siellä lapsen ja nuoren iässä. Ja onko lihashuoltoa mukana myöskin. Ja ei tarkoita nyt välttämättä sitä, että lapsi pitää viedä hierontaa, vaan se, että siellä on niin kuin monipuolisia ärsykkeitä sinne keholle. Siellä on liikkuvuuteen liittyviä asioita. Siellä on myös lepoon liittyviä asioita mukana. Mutta on tärkeää kannustaa myöskin sitä paljon liikkuvaa lasta, niin kuin myös vähän liikkuvaa totta kai, tällaista matalatehoisen liikkumisen harrastamisen. Eli siinä on hyvä hyödyntää esimerkiksi aktiivisia koulu- tai asiointimatkoja, että ne on semmoista palauttavaa toimintaa myöskin. Kysyä ravitsemuksesta, kysyä välineistä ja olosuhteista, jos näitä rasitusoireita on, vammoja on. Mutta myöskin vähän sitä motiivia siihen liikkumiseen. Eli minulla on itsellekin omalla kohdallani tullut nuoria vastaan, joilla ei olekaan ollut se oma sisäinen motivaatio siihen liikkumiseen, vaan se on tullut ulkoa. Ja sitten on menty ihan sinne äärirajoille, koska on haluttu sitten suorittaa sitä liikuntaa jollekin toiselle jotakin toista varten. Ja siitä on ihan muodostunut addikti ja sitä kautta tullut sitten näitä vammoja sitten sinne mukaan.
Noin. Sitten lähdetään käymään ihan tätä Move-mittausliikeasiaa ja tosiaan havainnointi ja sitten ihan sitä, että minkälaisia asioita siellä on hyvä sitten tehdä. Tämä on kaikille tuttua. Tähän ei se enempää. Me käydään nämä kaikki osiot läpi. Ja sillä tavoin tämä on nyt silleen fysioterapeutin silmin ehkä katsottuna tämä asia, mutta yritin rakentaa tämän sillä tavoin, että en puhu mistään latinoista enkä mitään tällaisia asioita, vaan että nämä olisi kaikille niille, jotka teettää Move-mittauksia, jotka tekevät niitä tai ovat muuten siinä tukitoiminnassa mukana, niin ihan hyvä sitten huomioida näitä asioita. Jos katsotaan ensin, että mitkä on tuki- ja liikuntaelimistön terveyden kannalta merkittävät osatekijät, ja siellä voidaan jakaa nämä osatekijät sinisellä paketoituihin liikehallintakykyasioihin ja sitten tuolla oranssilla olevaan tuki- ja liikuntaelimistön kuntoon. Niin nyt kun mä tutkailin näitä asioita ja sitten suhteessa seuraavaan diaan, niin nämä olivat hyvin yhteneväiset. Eli täällä oli hyvin paljon samoja asioita, mitä Move-mittausosiossa tulee. Itse asiassa varmastikin kaikki asiat ovat hyvin vastaavia. Eli jos mietitään liikehallintakyvystä, niin tasapaino on tärkeä pystyä asennossa vaihtelevissa tilanteissa ja ympäristöissä. Mutta myöskin nämä niin kuin asennonhallinta-asiat, ne liittyy niskan, kaulan, lannerangan ja myöskin alaraajojen osalta. Ja näitä kaikkiaan tulee Move-mittausosioissa. Ja sitten on nämä voimaan liittyvät, voimantuottoon liittyvät asiat, niin ne ovat myöskin, eli hyvin samanlaisia asioita löytyy. Ja tässä tämä, mihin mainitsinkin, eli tässä on sitten mittausosiot ja ominaisuudet ja taidot. Ja tämä oikealla puolella, missä on tuloterveyden kannalta nämä tärkeitä havainnon ja harjoittelun kohdealueita, niin nämä on sellaisia, mitä olen itse niin kuin halunnut myöskin ottaa mukaan ja niitä, mitä olen tuolla käytännön Move-mittauksissa huomannut, että osalla lapsista on näissä haasteita. Ja näitä asioita käydään nyt sitten läpi. Eli tärkeimmät havainnoinnin kohteet, kun lapsi ja nuori tekee mitä tahansa liikuntasuoritusta, ei välttämättä Move-mittauksessa pelkästään, vaan ylipäänsä liikkuu ja on liikuntatunneilla mukana, niin on hyvä kiinnittää huomio keskivartalon asennon hallintaan ja lihastukeen, että siellä asiat toimii niin kuin niiden pitää, että se lavan alue, lapojen välinen alue, olkahartiaseudun tuki toimii siellä, polvilinjaukset on tärkeä polvien, ihan vammojenkin ennaltaehkäisyn kautta tai kannalta. Ja sitten puolierot liikkuvuudessa, että nyt meillä on tuo olkapäiden liikkuvuus mittausosio siellä ja hyvin paljon puolieroja on niissä mittauksissa esimerkiksi. Ja on hyvä miettiä, että mistä nämä nyt johtuu ja voisiko niille jotakin tehdä. Mutta sitten on lapsia, joilla on yliliikkuvuutta. Osa mittausosioista haastaa myöskin sitä asiaa ja on ihan hyvä kiinnittää huomioon myös siihen. Ei ainakaan näillä mittausosioilla liikkeellä saada lapselle ja nuorelle mitään kiputiloja aikaiseksi, sellaisia, mitkä ei kuulu näihin mittauksiin. Ja näitä osioita nyt käydään sitten läpi. Eli mä lähden nyt ihan tästä 20 metrin viivajuoksusta. Se, mitä mä oon nähnyt siellä käytännössä, niin juoksutekniikka, nyt mulla ei ole tietenkään sitä, että mä olisin voinut verrata vaikka 70-luvun lasten tai 80-luvun tai niin edespäin lasten juoksutekniikkaa suhteessa tämän päivän lasten juoksutekniikkaan, mutta mun havainto on, että aika moni lapsi juoksee niin sanotussa lysähtäneessä juoksuasennossa. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että se alaselän pikkunen notko, mikä siellä olisi ihan hyvä olla, joka on ihan luontainen sinne, niin se on kippautunut taaksepäin, niin alaselkä on vähän pyöreä, hartiat ovat vähän edessä. Hartiat voivat olla myöskin hiukan koholla, eli sellaisessa jännitystilassa. Ylärajien liike on osalla lapsista meneekin sivusuuntaan juostessa. Sitten on sellaisia, mitkä on näkynyt myöskin tämmöisenä tukijalan puoleisena lantiona. Eli tavallaan kun juostaan, niin tukijalan puoleinen lantio painautuu sivulle päin. Se on tässä alakuvassa esitetty.
Ja silloin sinne tulee tänne selkään tämmöinen vinoasento, kun se olisi hyvä juostessa olla, että se olisi suhtkoht tämmöinen samalla tasolla olevana lantion yläosat. Eli tavallaan niin kun heitetään sitä lantiota sinne sivulta toiselle. Ja täällä voi olla useinkin tai onkin usein heikkoutta. Tai sitten se on ihan sellaista, että ei niin kun ikään kuin osata tukea keskivartaloa. Ja sitten lantion käyttö on puutteellista ja tulee se juoksu tämmöisesti sivusuuntaisesti meneväksi. Kantaluut voi olla kiertyneenä sisäänpäin, eli semmoista vähän niin kuin latuskajalkatyyppistä juoksua on siellä. Ja sitten polvet myöskin tuonne sisäänpäin, eli tämmöinen pihtipolviasento. Ja tuossa kuvassa on esitetty käännöksessä oleva poika. Ja nyt mä oon tähän laittanut, mitä tarkoitetaan tällä lonkkapolvivarvaslinjauksella niin kuin esimerkiksi. Eli tämä olisi hyvä, jos tämä olisi suht koht suorassa linjassa, mutta mitä enempi siinä on tätä kulmautumaa tässä polven kohdalla, niin sitä enempi siellä on kuormitusta näissä polven rakenteissa. Eli nämä on ihan tällaisilla niin kuin terveillä lapsilla olevia havaintoja, mitä mä oon tehnyt tässä vuosien aikana. Tässä juoksutekniikassa. Ja näillä kaikilla voi olla myöskin siihen niin kuin tuki- ja liikuntaelin terveyteen semmoinen negatiivinen suhde, eli alkaa sitten hiljalleen oireilemaan. Tai sitten lapsi tai nuori kertoo siinä juoksun aikana, että jalkapohjiin sattuu, polviin sattuu. Ja silloin se kokemus ei ole ehkä niin myönteinen siitä mittauksesta, jos hän kokee jotain kipua siinä kehossaan, mutta se voi olla ihan johtuva tämmöisistä juoksuteknisistä asioista. Noin. No, mitä sitten lapselle voi ja nuorelle voi kertoa? Eli olen itse, mitä me sitten tehtiin näitä mittauksia, niin kannustettiin, että ylläpidetään sellainen hyvä juoksuasento, mutta se tietenkin on hyvä kertoa lapselle, että mitä se tarkoittaa. Tai kertoa etukäteen jo, tai kun harjoitellaan muutenkin liikuntatunnilla asioita, niin käydään läpi vähän sitäkin asiaa, että mitä se on se hyvä juoksuasento. Ja sehän tarkoittaa myöskin taloudellisempaa juoksua, eli silloin se juoksu ei tunnu niin työläältä. Eli hiljalleen ehkä siitä voi alkaa jopa nauttimaan sitä juoksimisesta silloin, kun se on taloudellisempaa. Eikä myöskään sitten rasita ylimääräisesti tätä meidän kehoa. No sitten ihan yksinkertainen, pidä hartiat rentoina, että kädet on siinä rentoina ja ne menee sinne eteen taakse suuntaan. Se, mikä on ihan tällaisten vammaankin kannalta tosi tärkeä sanoa, jota ehkä en silloin kuullut tai ei itsekään vielä kerrottu sitä, mutta jälkeenpäin mietittiin se, että on hyvä, jos suunnittelee sen käännössuunnan etukäteen. Eli se on jo sillä tavoin niin kuin kontrolloitu se, että ne ei tule semmoisia äkkinäisiä käännöksiä siinä juoksun tilanteessa. Eikä sitä kautta sitten näitä tavallaan turhia polvivammoja syntyisi. Ja jarrutetaan vauhtia hallitusti. Siinä näki kaiken näköisiä jarrutuksia kyllä. Et sen puolen on hyvä tämä asia kertoa nuorille. Ja sitten tuota polvilinjausta, niin sitä on hyvä harjoitella. Ei se ole ihan niin itsestään selvää, kun sen ajattelee, mutta että se polvi ja varpaat osoittaa samaan suuntaan silloin, kun tekee kääntöjä. Mutta minkä tyyppisiä harjoituksia? No liikkuvuus, lantioliikkuvuus erityisesti on tärkeä jo sen juoksun sujuvuuden ja taloudellisuuden kannalta. Mutta myöskin siellä lihaskunnon asennonhallinnan alueella on hyvä tehdä sitä työtä. Eli ajattelen, että keskivartalo on semmoinen tärkeä A ja O meidän liikkeiden kannalta, sitten lantio ja nilkat erityisesti. Eli kaikenlaiset kävely- ja juoksukoordinaatiot, hyviä harjoituksia ihan lantion hallinnan harjoittamiseen, ettei se lantio sinne sivulle karkaisi siinä tukivaiheessa, niin on ihan penkille nousut, semmoiset entisen step aerobic-tyyppiset harjoitukset, erilaiset kyykkyliikkeet, askellukset. Askelluksen avulla voi hyvin sitä polvilinjausta harjoitella. Vastuskuminauhaliikkeet eri suuntiin, lantion nostot, selkeä vatsaliikkeet. Ja siinä mä ajattelisin, että myöskin pystyasennossa on tärkeää harjoittaa niitä.
selkä- ja vatsaliikkeitä, että ei pelkästään siellä lattiatasossa, vaan esimerkiksi kuminahavastuksen kanssa pystyasennossa. Mutta nilkkujen vahvistamista eri keinoin, tasapaino, lautaharjoitukset, ne on mun kokemuksen mukaan, mitä mulla nuoria on ollut, niin nuoret on niistä hyvin motivoituneita näissä erilaisissa tasapainon laudoilla liikkumisessa. Ja sitten on näitä hyppelyjä yhdellä kahdella jalalla, pysäytykset, suunnanmuutokset, erilaisia mukavia ratoja, vaikka alkulämmittelyyhteydessä, niin erinomaisia harjoituksia. Sitten mä katsoinkin, että Terve Urheilija sivuilla löytyy ihan juoksutekniikkaan todella mainioita esimerkkejä harjoituksia, niin sieltä kannattaa vilkaista, että saa vaikka sieltä vinkkiä, miten sitä sitten voi siellä oppitunnilla tehdä. Hyvä. Sitten me mennään tuonne loikkaan. Ja aika tavalla samoja asioita, havaintoja olen huomannut näissä loikissa. Eli tämmöinen ikään kuin lysähtänyt loikkatekniikka on aika melkeinpä joka ryhmässä, missä minä olin mukana, niin näkyi. Eli hartiat edessä, lantio kallistunut taaksepäin. Ja sitten mikä oli huomattavaa havainnointi, siis useammalla oppilalla, oli se, että lapsi tai nuori ei osannut ponnistaa kahdella jalalla ja tehdä alastuloa yhdelle jalalle. Eli siitä ensimmäisestä, kun lähdetään siihen loikkaan, niin se ensimmäinen korvautuu askeleella, eli se ei olekaan ponnistus, vaan se on askel. Eli se voimantuotto on vaikea. Sitten näin myöskin paljon niitä, että nämä polvet menee sisäänpäin, niin kuin tässä on tässä nuorella. Eli sillä tavoin sinne tulee jo niitä vääntöjä tuonne polvien alueelle. Ei ole ihan optimaalinen lähtö sinne loikkaan. Lantio kallistuu tukivaihe sivulle, eli kun tullaan sinne loikkaan, niin tässä tapahtuu tämä sama ilmiö, mikä tuolla juoksussa otin esille, eli kallistuu, ja silloin ne linjaukset täältä on myöskin hyvin niin kuin sillä tavoin haasteelliset, ja voi lisätä sitten tämän sisäosan varsinkin niin kuormitusta tuossa polvinivelessä, ja myöskin nilkka-alue, puhumattakaan sitten selästä ja lonkasta. Ja sitten vielä alastuloista. Oikeastaan niin paljon näin sitä, että tasajalalle ei tehty niitä loikkia alastuloa, vaan se meni päkiälle, joka lisää sitten tietenkin sitä, että se ei ole se niin hallittu se loikan alastulo. Voi tulla niitä kaatumisia, muita kippauksia sinne. Eli jos ajatellaan taas semmoista turvallista loikkaa, niin mä ainakin itse suosittelisin, että se tulisi ihan tasajalalle. Ja sieltä lähdetään ponnistamaan sitten eteenpäin. Ja sitten aika monella myöskin näin sitä, että yläraajoja ei oikein osattu sit hyödyntää siihen loikkaan, vaan oli aika passiivisena siellä sitten mukana. Noin. No mitä sitten ohjataan oppilasta? Eli nyt jos ei ole sitä mattoa, niin kyllä mä itse suosittelisin, että käytetään niitä jalkineita, juoksujalkineita sitten, että ei ihan kovalle alustalle tehdä sitä hyppyä. Varsinkin se alastulo, niin se on aikamoinen kuormitus sinne kantapään alueelle, jos se tulee ihan pelkälle lattialle. Eli käyttäisin kyllä juoksujalkineita sillä. Ja sitten hyvä loikka-asento, eli tätä pitäisi tietenkin harjoitella etukäteen. Eli se lantio on korkea ja selässä keskiasento tarkoittaa sitä, että siellä on semmoinen pieni kaari siellä alaselässä ja rintakehä on ylhäällä. Ja yläraajojen liike eteen taakse. Ja katse kun pitää eteenpäin, niin silloin se hallinta on paljon parempi kuin se, että katsotaan sinne alaspäin, jolloin se ryhtikin menee vähän köyhyyn. Ja tätä seuraavaa asiaa kyllä monta kertaa niissä sanoin niille lapsille ja nuorille, eli ponnistakaa kahdella jalalla ensimmäiseen loikkaan, että en tiedä, onko se varmaan kokemuksen puute tai jotain, mutta se oli erittäin iso haaste monelle movemittauksessa olevalle. Ja sitten alastulo koko jalkapohjalle ja joustetaan polvista, ei ihan koville suorille polville, että aina semmoinen hyvä jousto ja linjaukset kuntoon. Nyt meillä olisi tässä video, jossa katsotaan sitä alastuloa, eli just sitä linjausasiaa. Katsotaanko saadaan se näkyviin. Eli tässä lähdetään kahdella jalalla
ja viisi loikka ja alastulo joustain. Ja polvet ja varpaat linjautuu samaan suuntaan. Eli katsotaan vielä uudestaan tämä sama. Noin. Ne polvet ei mene sinne yhteen, vaan ne on siellä omilla raiteillaan saman puolen varpaiden kanssa ja hyvä jousto päälle. Eli nyt ajattelisin, että siinä olisi semmoinen aika optimaalinenkin suoritus. Tämä on vähän jumittu taas tämä hiirellä. Näin tuosta. Noniin. Hei, no sitten minkälaisia harjoituksia, miten sitä voisi? Ensinnäkin tietenkin loikkavoimaa saa sillä, että on kokemuksia niistä hypyistä ja tulee sitä voimantuottoa kehitettyä sinne jalkoihin. Se on tietenkin tärkeä tapa. Eli kaikenlaisia naru-aitahyppelyjä, hyppyjä, loikkaratoja luomalla sinne vaikka välitunneille, liikuntatunneille, porrasjuoksut, porrashyppelyt. Eri tavalla portaissa liikkuminen myöskin. Ja alarajalinjauksia selänasennon hallintaa, niin ihan yhden ja kahden jalan hypyillä eri suuntiin pysähtyen, niin että itsekin pystyy kontrolloimaan sitä asentoa ja katsomaan, että menikö se miten, menikö ne samaan suuntaan. Yksi tapa on ohjata kuminauhalla, jossa tuossa oikeanpuolimmaisessa kuvassa on, eli on laitettu kuminauhan tuohon reiteen. Se voi olla toki tuolla säärissä, se voi olla myös jalkaterien ympärillä, että miten sitten halutaan sitä liikettä tehdä. Mutta ihan se, että oppii linjaamaan, tulee niitä kokemuksia omaan kehoon, että miltä se tuntuu, kun ne varpaat ja polvet menee samaan suuntaan, missä se tuntuu se liike. Ja siellä voi tehdä ihan peruskyykkyliikkeitä tai sitten sivuttain kävelyä, takaperin kävelyä, eteenpäin kävelyä, jopa jos on riittävän löysä kuminauha, niin ihan pieniä kyykkyharjoituksia myöskin, mutta on yksi hyvä tapa ohjata sitä linjausasiaa ja aktivoida tuota lantion sivuosan lihasta. Mutta sitten kaikenlaista tällaista muuta liikkumista tuossa alakuvissa, eli parkour-tyyppisiä ratoja sinne pihoille tai sitten näitä tämmöisiä erilaisia maalauksia pihoille, missä saa kokemuksia hypyistä erilaisista tuossa. Tytöt hyppää hyppynarulla. Näin, mutta hyvin paljon kuitenkin sitä hyppimistä ja sitten myös sitä, että pysähdytään, linjataan, mietitään, miten ne menee. Peili on yksi hyvä apuväline myöskin ihan siihen. Saa sitä omaa palautetta sieltä, että miten se meni suoritus ja pystyy korjaamaan sitä. Noin, sitten mennään tähän heitto-kiinniotto-yhdistelmään ja tästähän lapset ja nuoret tykkää tosi paljon tästä mittausosiosta. Heittotyylejä on monenlaisia ja se vaatii aika tavalla kuitenkin semmoista silmän ja käden yhteistyötä, koordinaatiota, mutta myös voimaa tämä heittäminen, että saadaan tähdettyä sitä palloa tuonne neljön sisään ja pompusta sitten otetaan kiinni. Mutta mitä siellä sitten näkyy, niin osalla lapsista niin samalla tavalla kuin noissa juoksuissa, hypyissä, tai loikissa, niin keskivartalon tuki vetää, eli selkä kaareutuu taaksepäin, kun lähdetään heittämään. Ja heitto voi lähteä siitä vartalo edestä, eli se heittotekniikassa on niitä puutteita. Mutta miksi sitten joillakin voi tietenkin olla heittotekniikkapuutteita, mutta joillakin voi olla myös rajoittunut yläselän ja olkanivien liikkuvuus, joka sitten se tuntuu hankalta viedä se käsi sinne riittävän taakse, kun se rintaranka on esimerkiksi jäykkä tai olkanivelessä on jäykkyyttä. Ja se voi sitten johtaa siihen heittoon, että se on siksi edestä ja vähän voimaton. Mutta sitten kun siinä otetaan se pallo kiinni siitä yhdestä pompusta ja lähdetään joskus aika vauhdikkaastikin siitä eteenpäin, niin myöskin siinä on hyvä sitten katsoa sitä, että ne polvivarvaslinjaukset toimisi siinä, kun tulee näitä nopeita pysähdyksiä ja suunnanmuutoksia, että ei siellä sitten tule mitään turhia vammoja. Sitten muutama lapsi sanoi näissä mittauksissa, että olkapää tuntuu muljuavan. Ja sitten kun vähän sitä jututin sitä lasta, niin hän sanoi, että ikään kuin sieltä jotain lähtisi
pois paikalta. Ei ollut koskaan näin tapahtunut, mutta en yhtään epäile, etteikö voisi olla näin. Eli voi olla tämmöistä rakenteellista yliliikkuvuutta. Toki voi olla vamman jälkeen jäänyt löysä olkanivel, ja joka voi tässä liikkeessä tuntua tosiaan muljoavan. Ja siihen ei välttämättä liity kipua aina. Mutta mun mielestä sitten on hyvä kyllä jututtaa, että onko silloin, niin kun, jos se on se ulkokierto, mikä siinä tuottaa sen sijoltaan menon mahdollisuuden esimerkiksi, niin onko silloin niin kun hyvä tehdä edes tätä liikettä sitten, jos siinä on jotain, vain enempikin pitäisi sitten lähteä selvittämään, että mikä siellä olkapäässä on, jos lapsi näin kokee, ja sitten ehkä fysioterapeutin pakeille häntä myöskin ohjata. Noin, no sitten taas tämä ohjaus, eli mietitään sitä heittoasetoa, harjoitellaan sitä. Mä tuosta pesisvalmennuksen puolelta löysin myöskin tähän heittoasentoon niin tällaista vinkkiä, että voitte käydä lukasemassa, että miten sitä voi sitten edistää. Mutta ihan samalla tavalla, eli siellä keskivartalossa on hyvä olla se tuki, rintakehä ylhäällä ja sitten vastakkainen jalka eteen. Silloin saa sitä voimaa vähän paremmin siihen heittoon. Katse suunnataan sinne eteenpäin. Ja sitten nämä linjausasiat ihan niin kuin näissä loikissa ja juoksussa, niin samalla tavalla tärkeä huomioida ja harjoitella myöskin näitä asioita. Ja harjoituksista, niin kuntapalloheitot on tähän ihan hyvä, eli seinää heitot tai parille heitot, niin ihan hyviä harjoituksia, eikä kuntapallon tarvitse olla mikään todellakaan painava, että kilonpallojakin on olemassa siitä vaikka lähtee. No sitten mietin tuossa, että olkapää, lapa-alue, lihasten vahvistaminen voi olla yksi tapa. Eli vastuskumin harjoitukset, ylärajojen työntö eteen, veto, taakse, sisäulkokierto, lähennysharjoituksia, vahvistaa sitä olkapään aluetta. Varsinkin jos on sellainen tunne, että siellä on sitä muljuamista. No ja liikkuvuus, jos se rintarannassa on sitä jäykkyyttä, toispuoleisuutta, olkanivelessä on kireyttä, rintalihaksessa on kireyttä, tai sitten myöskin heittoliikkeessä, jos lonkankoukistuja kovastikin kiristää, niin ei siihen oikein saada tätä kuvan osoittamaa asentoa, se jää helposti koukkuun tämä selkä ja pakarat jää tuonne taakse sitten osoittamaan. No ja sitten mennään tähän ylävartalon kohotusliikkeeseen ja nyt tästä liikkeestä niin mä näin myöskin hyvin paljon, se ei ollut vaan, että oli vain muutama poikkeusluokassa, vaan että oli aika montakin lasta ja nuorta, jotka lähti tekemään sellaisella tekniikalla, että ensin lähtee leuka nousemaan alustasta ja sitten lähdetään tekemään itse sitä suoritusta, eli kohottamaan sitä ylävartaloa ja tavoittelemaan sitten niitä sormenpäitä sinne vähän pitemmälle. Ja tässä nyt niin kuin mietin muidenkin kanssa, että onko tämä niin kuin ihan semmoinen tekninen, että se vaan korjautuu sillä, että ohjataan se voi olla näin paljon, mutta että siellä taustalla voi olla myös syitä, että siellä on heikot kaulan lihakset, kireä yläniska, niska, ja sitten se tekee sen, että ei niin kuin osata lähteä ikään kuin sieltä leuan pienellä sisäänvedolla sitä liikettä tekemään. Mulle sanoi muutama nuori tämän ylävartalon kohotusliikkeen jälkeen, että miksi mun yläniskaa sattuu tämä liike. Ja pohdin sitä, että onko siinä se, että siinä on just nimenomaan tullut tämä leuan kohotus ensimmäisenä, jolloin se pikkusen prässää tota yläniskaa ja kuormittaa sitä. Lapset sanoo myöskin, että tämän mittausosion jälkeen niin kaulalihakset oli kipeät. Ja hyvin äkkiä siinä tapahtuukin niin, että nuo pinnalliset päänyökkä ja lihakset sitten joutuu vähän ottaa sitä hommaa liikaakin itselleen. Ja sitten siellä tulee tämmöinen väliaikainen ylikuormitus niille lihaksille. No sitten myöskin hengityksen suhteen tässä liikkeessä lapset itsekin pohti tai nuoret itsekin pohti, että miten tässä nyt oikein pitäisi tehdä tämä, että ei nyt ainakaan jätä hengittämättä, se on niin kuin tärkein asia. Mutta itse niin kuin ajattelin, että se on ihan tärkeä juttu, että he myöskin tätä asiaa kysyy, samoin niin kuin muissakin osioissa ilman muuta, niin hengityksestä on ihan hyvä ottaa puheeksi, että pitää hengittää, että muutenkin jännittää mittaus, niin hengittäminen voi jäädä pinnalliseksi. No, katsotaan sitten, mitä siellä
mitä siellä sitten voisi tehdä. Eli ihan oikeastaan yksinkertainen ohje, mikä lähti tepsimään nuorille, kun sanoin, että paina leuka kevyesti sisäänpäin ja jännitä kevyesti vatsalihaksia ennen kohotusta. Eli tuossa on se leuan, eli ei siellä tarvitse olla ihan siellä niin syvälle, kun se leuka menee, vaan semmoinen kevyt painallus, silloin vähän niska pitenee tuolta. Ja samoin aivan aavistuksen omainen pieni esijännitys tuonne, että se on valmiudessa tuo keskivartalo, kun lähdetään tekemään sitä liikettä tuonne eteenpäin. Ja sitten toinen semmoinen haastava asia oli se, että moni sanoo ja moni opettaja on sanonut, että kun ne lapset ei pysy siellä matolla, että ne lähtee sieltä niin kuin vaeltamaan tämän mittausosion toistojen aikana. Ja sitä kanssa pohdittiin, että mistä se johtuu. Osalla se johtuu ihan yksinkertaisesti siitä, että jos tämä matto suhteessa siihen urheiluliikuntavaatteeseen, niin ne on vain yksinkertaisesti liian liukkaat. Ne ei sitten, se ei niin kuin pysy se takapuoli siellä alustassa ja lähtee vaeltaan. Mutta jos ei tästä ole kysymys, niin silloin se suoritus on ollut vähän epätasainen. Eli otetaan ikään kuin vauhtia siihen kurotukseen ja sitten vähän niin kuin lysähdetään alas. Eli siihen on hyvä ihan sanoa, että menkää tasaisesti, suorittakaa tasaisesti tämä nikama nikamalta, eli sillä tavalla rullaten eteen, rullaten alas, niin silloin pysyy paremmin siinä alustassa, ei tule sitä vauhdin hyväksi käyttöä. Ja sitten tuo hengittäminen, niin, eli tuo ylävartalon kohotuksen aikana uloshengitys ja sitten laskun aikana sisään hengitys. Näin mä sen itse olen tehnyt. Siinä voi olla toisenlaistakin käytäntöä, mutta ainakin itse kokenut, silloin se on niin kuin helpointa tehdä. No sitten jos siellä on sellaista problematiikkaa, että siellä on sitä heikkoutta siellä, tai lihas epätasapainoa kaulan ja niskan lihaksistossa, niin totta sitä on ihan sitten hyvä harjoitellakin sitä asiaa. Eli olen tähän nyt laittanut muutamia ihan yksinkertaisia esimerkkejä. Sen voi tehdä eri asennossa selinpäin tai kylkimakuulla ne harjoitukset. Eli pieni kaksoisleuko, niin kuin tuossa kuvassa. Ja sitten vähitellen nostetaan sieltä päätä koholle. Pidetään 1-2 sekuntia, ei pitkiä aikoja. Ja sitten lasketaan alas. Ja näitä toistoja sen verran, että tulee semmoinen pieni väsymyksen tunne vähintään sinne kaulan lihaksistolle. Ja sitten niitä voi toistaa 2-3 sarjaa tarpeen mukaan. Voi myös yhdistää pienen kiertoliikkeen siihen nostoon. Mutta nosto ei ole tosiaankaan kauhean iso, tai tarvitsekaan olla iso. Voi jopa ihan pienellä jännityksellä lähteä, että alustaa vasta jännittää sitä päätä liikkeelle. Sitten voi ottaa haastavampia asentoja konttausasennossa. Päätä liikutetaan ylös, alas tai kierretään oikealta vasemmalta. Pysyy sen niskan hyvä keskiasento, eli samassa linjassa selän kanssa. Istuma-asennossa ihan painon siirrot eteen taakse sivulle. Joskus voi käyttää isommille lapsille tai nuorille jo ihan kuminaahan vastustakin, että sen on helpompi havainnollista tai tuntea se lihassupistus ja ylläpitää sitä sitten. Jos nämä tuntuu semmoiselta vaikealta lähteä itse näitä ohjaamaan, niin fysioterapeutit on hyviä ammattilaisia näiden asioiden ohjaukseen kyllä. Mutta sitten ihan keskivartaloharjoituksia, erilaisia vatsa- ja selkälihasliikkejä, niin ne on hyviä. Löysin muutamia ihan videoita, voitte ne käydä myöskin katsomassa. Eli käypähoidossa löytyy ihan niskan kestovoimaharjoituksia videoina, näitä samoja harjoituksia, mitä äsken esittelin. Ja sitten on tehty tämmöinen opinnäytetyö ihan eteenpäin työntyneenpään terapeutista harjoittelusta ja ihan tälle meidän kohderyhmälle soveltuva työ. Ja siellä on semmoinen pieni opas, vihkonenkin oli perässä. Ihan hyvä asia tähän asiaan liittyen, niin siihen voitte tutustua. Noin, no sitten me ollaan tässä etunojan punnerruksessa ja siitä nyt pari kuvaakin mulla on, mitkä oli niitä haasteita, mitä niin kuin näin. Eli tämä lapatuen pettäminen, eli päästetään ikään kuin tässä etunojan punnerrusasennossa, niin lavat niin kuin siirrottamaan. Tässä tietenkin ei näy nyt se siirrotus niin selkeästi, mutta että
siellä ei ole semmoinen lihastuki päällä, vaan ikään kuin roikutaan niin kuin tuossa käsien varassa, että ei tule semmoista pientä pyöreyttä tänne rintarangan alueelle. Eli niitä näkee. Se on huomattavan raskasta meidän hartiaseudulle ja meidän niskan seudulle tämä punnerus tehdä sillä tavoin kuin se, että siellä olisi se tuki päällä. Tässä toisessa kuvassa nyt näkyy tämmöinen pieni kaari, joka olisi ihan hyvä siellä olla, mutta tässä sen sijaan näkyy se, että punnerusliikkeiden aikana se pää alkaa elämään omaa elämäänsä, eli se roikkuu ja vähän niin kuin vatkautuukin jopa niissä liikkeissä, kun tehdään niitä toistoja. Eli päälinja olisi hyvä pitää, että se olisi suht koht samassa linjassa tuon selän kanssa. Ja sitten saattaa olla niin, että siitä liikkeestä voi tulla semmoinen matomainen, eli tuo keskivartalon tuki pettää, kun alkaa vähän väsymys tulemaan, niin ei jakseta sitä pitää myöskään. Ja sitten joillakin lapsilla ja nuorilla näkyi niin, että heillä oli tämmöistä yliliikkuvuutta. Eli he tässä punnerusasennossa, niin he löivät ihan lukkoon nämä kyynärnivet, jolloin ne niin kuin ikään kuin kääntyi sinne vähän niin kuin väärään suuntaan. Ei siellä välttämättä mitään kipuja ole sillä tavoin, mutta ehkä se sitten voi ajan myöten rasittua noin nivelistöt siitä. Ja se on tietenkin ihan hyvä, että älä lyö ihan niin lukkoon niitä, kun ne menevät, että ihan suoraksi riittää. Ja sitten on niitä, varsinkin tytöt toi esille, että ranteet kipeytyy, että ranteet on sen verran heikot, hentoset, että ne kuormittuu tässä liikkeessä. Noin. Tuossa onkin sitten kuva siitä yliliikkuvuudesta, eli ihan ohje siihen, että pidä suorana. Tässä nyt tietenkin on konttausasento vähän erilainen kuin se punnerusasento, alkuasento tytöillä. Mutta kuitenkin, että vältetään tämmöistä ihan täysin lukkoa vientiä. Mutta mitä ohjeita on hyvä antaa, niin ihan tämä leuan niskan hallinta, paina leuka hieman sisään, jännitä hieman vatsalihaksia ennen punnerusta. Ja sitten se pää pysyy siellä samansuuntaisena selän kanssa. Ne on oikeastaan ne, mitä nyt sitten itse ajattelen, että on ihan hyvä ohjata. Ja hyvin samanlaisia harjoituksia, eli kaula- ja niskalihasten vahvistamista, jos se tuntuu, että se pää painaa niin paljon ja ei jaksa ne niskan kaulalihakset sitä tukea siihen samaan linjaan selän kanssa, niin ehkä siellä on ihan hyvä sitten tämän tyyppistä harjoittelua tehdä. Lapatuen kehittämisiä erilaisilla liikkeillä. Jumppapallo on siihen kiva väline ja jumppapallon päälle kyynärvarret ja sitten vaikka konttausasennossa lähdetään tekemään painonsiirtoja eri suuntiin. Lapan väli pysyy hieman pyöreänä, että ne ei lähde ne lavaat sieltä siirtymään. Sitten kaikenlaiset tällaiset, jotka on kivoja myös alkulämmittelyssä, niin karhun kävelyt, mittarimatoliikkeet, konttausasennossa kävelyt, eli polvet pysyykin ilmassa, ne ei menekään maahan, mutta sitten ihan kottikärrykävelyt parin kanssa ja niin edelleen. Lankkuasenne. Ja sitten näitä kuminauhaliikkeitä, mitä toinkin esille. Samaten keskivartalotuen kehittämistä näillä jo tutuksi tulleilla liikkeillä. Mutta ranteiden vahvistajat, jos lapsi nuori sanoo, että ne ranteet tuntuu niin heikoilta, niin ihan pallon puristelu voi olla semmoinen ihan hyvä harjoite sitten. Tai sitten voi lähteä tietenkin isompien kanssa tämmöiseen vastustettuun rannenivelen ojennukseen ja koukistukseen. Voi olla kuminauhavastuksella. Ja ylärajojen voimaa sinne. Pintalihasharjoituksia, haukkariliikkeitä, mutta ihan tämmöistä hyppyleukaa, nyt on paljon leuavetotankoja ostettu kouluihin, niin sinne myöskin kuminauhia mukaan, että ei ole siitäkin, että jos ei saa yhtään leukaa, niin voi lähteä kumppariavusteisesti tai hyppyleukana, että siellä olisi pieni koroke alla ja voi sitten hypätä ja vähän jarruttaa ja alas. Kiipeilyt on erinomaisia. Seinällä vaikka sivuttain, niitäkin on rakennettu oppilaitoksiin, niitä kiipeilypaikkoja. Ja vielä sitten kyykistysasioita, lähdetään tähän liikkuvuuteen muutenkin. Eli haasteita siellä on, että ne kantapäät ei pysy maassa asti, polvet menee yhteen, selkä jää pyöreäksi. Tuossa oikeastaan on se kuva, mikä osoittaa nämä asiat. Yksi sellainen asia, mikä on hyvä huomioida, että voi olla myös taustalla sellainen kuin Sojermanin tauti lapsella, eli se tekee jo itsessään sitä rangasta
helposti edetessään, taudin edetessä niin tämmöistä kumaruutta, ja se voi jo ihan estää ketene, niin hyvin menee ne olkanivelet sinne lähelle korvia, niin kuin tässä mittauksessa olisi tietenkin tarkoitus mennäkin. Jos on tämmöinen, niin hyvä huomioida sitten se asia siellä. Ja näitä ohjeita, eli noin jalkapohjien maassa pitäminen, yläreät korvien lähelle, suuntaa katse eteenpäin. Ja sitten nämä myös nämä linjausasiat tässäkin. Kyykkyliike voi olla myös jalkanilkkanivelen vuoksi vaikeaa, eli se nilkkanivelen liikkuvuus. Ihan pohjalihasvenyttelyt tai ojentajapuolen venyttelyt nilkkojen päällä istuen ja sieltä vähän polvea nostaa esimerkkejä. Lantion liikkuvuus. Rintarangan ja olkanivelen liikkuvuusasiat on tässä semmoisia harjoituksia, millä saadaan. Mutta myös tuo hengityksen harjoittaminen on yksi tärkeä asia, että rintakehän liikkuvuus, sitä pystytään harjoittamaan myöskin hengityksellä hyvin kylkiluiden laajentumisen vuoksi. Sitä kannattaa myös, että ei saa ainakaan unohtaa, että hengitysharjoitukset on erinomaisia harjoituksia liikkuvuuden kannalta. Okei, no ollaan siellä nojennus. Miksi lapset ei pysy sitten tuossa asennossa? Eli ei saa ojennettua selkää, vaan enimmäkseen on tämän tyyppinen tämä asento. Ja mä oon itse tätä miettinyt, että onko se tämmöinen yhteys tähän taparyhtiin, että sitä toistoa tulee vaan niin valtavasti siinä, että istutaan aika kumarassa. Ja eihän tämä nyt alussa varmaankaan minkälaisia oireita aiheuta, mutta pitkittyessä, jos on jatkuva venytys näissä tukirakenteissa, niin voi aiheuttaa sitä, että tulee sitten tämmöisiä prässäystiloja meidän hermostoon. Verenkierto ei pelaa ihan niin kuin pitäisi pelata, jopa voi olla hengityksen kanssa probleemaa, jos aina ollaan lysähtäneissä asennoissa, suolen toiminta voi olla heikentynyttä ja niin edespäin. Plus sitten, että mitä sitten välilevyn paineelle. Tämän tyyppinen asia tekee nivesidekipuja, sieltä niille altistaa. Ylätakaraivosärky on yksi tyypillinen, että mulle on paljon tullut ihmiset sanomaan, että istuessa tulee. Eli siellä on kaikenlaista problematiikkaa ja tärkeää, että näitä asioita sitten lähdettäisiin purkamaan. Ja oikeastaan tähän taparyhtiin on tämmöinen, että hyvin tämmöinen istuva kulttuuri siellä oppilaitoksissa. Jos se on, niin siihen on hyvä kiinnittää huomioon ja tarjota niitä muita aktiviteetteja myöskin. Et se pääpaino on, vaikka se on normaalisti 4-5 kiloa, niin se voi olla tässä eteenpainoisessa asennossa jo lähemmäs 30 kiloa. Se kuormitus siellä. Ja siihen kiinnittää huomioon. Noin. Eli istuttaisiin istuinkyhmyjen päällä ensinnäkin. Multa joskus on kysytty, mitkä ne istuinkyhmyt on. Itse sitä aina pitää selvenä näitä asioita, mutta otin nyt kuvan. Eli ne on nämä luiset osiot, tämmöiset pienet puikot tuolla alhaalla. Ja ne tuntuu, kun kovalla tuolilla istuu ja pikkusen takapuolta sivulle toiselle vie, niin sieltä yleensä tuntuu sitten ne luiset osiot. Ne on ne istuinkyhmyt. Eli pyritään istumaan näin. Mutta erittäin tärkeässä on sitä liikkuvuusharjoittelua ja ehkä tämmöisenä dynaamisena harjoituksena. Suosisin itse enempi. Samantyyppisiä harjoituksia, mitä ollaan jo tässä käytykin läpi. Ja vielä tuo olkapää. Eli tässä onkin kuva siitä, että olkapäät ei mene yhteen. Mitä siellä on, voi olla probleemaa, niin ihan se taparyhtiasia on samalla tavalla voi olla ongelmallinen. Alaselässä voi tulla korostunut notko tässä liikesuorituksessa, kun yritetään kompensoida sitä vajaata liikettä rintarangasta lisäämällä notkoa, ja silloin on kyllä hyvä lapselle sanoa, että älä vie niin isolle notkolle ja pyri pitämään oman katse edessä. Kyynärnivelen koukistusvajaus tuli esille, mutta taustalla oli silloin ihan kyynärnivelen murtuma. Siellä oli usein, tai ehkä on usein vamma silloin taustalla, jos kyynärnivel ei mene riittävästi koukkuun. Ja huomattava ylipaino voi vaikeuttaa tämän liikkeen suorittamista, että ei sen vuoksi saa sitä. Niitä sormenpäitä yhteen. Hyvä. Tässä on yksi tapa, eli yksinkertaisesti pyyhe, joku keppi, kuminauha-avusteinen liike, ja lähdetään sitä suuntaa sitten siellä vähän avaamaan. Hiljalleen lempeästi liikettä tehdä. Ja kaikenlaiset erilaiset olkanimeltä liikuttavat harjoitukset, rintarankaa hyödyntävät ja liikuttavat harjoitukset on tärkeitä.
Ja taparyhdin korjaus on yksi minusta tärkeä asia tässä. Noin. Ja nyt sitten tähän koostin ollaan tehty yhteistyössä tervekoululaisen kanssa niin Move-treenit. Eli näihin mä suosittelen, tutustukaa ja ottakaa käyttöön. Ja näistä voi ottaa aina jonkun liikkeen nuoren kanssa, lapsen kanssa siinä tapaamisen yhteydessä tai sitten ihan tämmöisenä liikesarjana. Siellä on myös Move-lämmittelyt ja sitten hyvää liikepakettia, tämmöistä työkalupakkia löytyy Skillilataamon myöskin liikkeestä. Smart Moves-hanke on tehnyt myöskin treeniohjelmia, joita voi hyödyntää ihan tämän fyysisen toimintakyvyn kehittämiseksi. Ja hyvin paljon myöskin sieltä sit kannattaa niitä katella. Sitten on vielä muutama slide. Eli lähdetään katsoa vähän, että minkälaisia tukitoimenpiteitä. Mä otin tällaisen ensin tähän esille, eli sen, vaikka tämä nyt on tehty tuonne enempi vähän isommalle opiskelijalle, mutta tätä voi myöskin miettiä Move-mittausten kannalta, että mihin se oikein niin kuin kytkeytyy. Eli puhutaan kuitenkin siitä opiskelukyvystä, eli se on sitä oppilaan tai opiskelijan työkykyä, ja ihan yksinkertaisuudessaan se vaikuttaa opiskelijan sujumiseen, tuloksiin, ja sitten siihen, että se oppilas-opiskelija-yhteisö voisi hyvin. Ja siellä on sitten näitä eri osioita, mitkä siihen opiskelukykyyn vaikuttaa. Eli opiskelutaidot, ihan se fyysinen ympäristö, opetustoiminta, mutta sitten sen oppilaan opiskelijan omat voimavarat. Ja niistä voimavaroista nyt sitten katsotaan tuossa, niin siellä on tämä fyysinen terveys on yksi voimavara, johon kytkeytyy tämä fyysinen toimintakyky. Näin, eli se ei ole mikään erillinen paketti siellä, vaan se vaikuttaa myöskin ihan tähän opiskeluun oppimiseen. Ja miten Move-mittauksia voi integroida sinne? Eli voi integroida ensinnäkin yhteisöllisesti sillä tavoin, että se tulee sinne opetukseen mukaan. Ja tähän noukin niitä aineita, mihin voi ottaa puheeksi Move-mittausten ensinnäkin sen merkityksen. Ja sitten, että miettiä sitä, että minkälainen se toimintakyky, miten se vaikuttaa meidän niin kuin elämään. Eli terveystietoon, biologiaan, ympäristöoppiin, eli niihin osa-alueisiin, mitkä käsittelee fyysistä toimintakykyä. Mutta tärkeä olisi kotitaloudessakin ottaa, että mitä se on se ravinnon merkitys jaksamiseen, toimintakykyyn, yleiseen hyvinvointiin, miten luustoon. Ja sitä käsitellä ja ottaa puheeksi, että ai niin. Et meillähän mitattiin ne move, tai meillä oli ne Move-mittaukset, ja sitten se jaksaminen on yksi tärkeä asia siihen, että jaksaa sitten liikkua. Sitten ihan liikuntatunnit, liikunnan tukiopetus, muut oppitunnit, sieltä voi ottaa näitä esille. Mutta sitten myös ammatinvalinnan ohjauksessa, että miten sitä oppilasta voidaan tukea sen toimintakyvyn kehittämisessä siitä näkökulmasta, ettei ainakaan tarvitsisi luopua niistä ammattihaaveista, opiskeluhaaveista. Yksi nosto tässä edellisessä puheenvuorossa oli puhetta ihan näistä ravitsemukseen liittyvistä asioista. Ja nyt haluan ottaa esille, Joensuun Laura on tekemässä väitöskirjaa liittyen näihin Move-mittauksiin. Ja sitten toinen tutkimus, minkä halusin ottaa, on Haapalan Eeron tutkimus. Eli että miten nämä kuntotekijät ja Move-mittaustulokset on suhteessa toisiaan. Eli ylipäänsä niin reippaan liikunnan määrä näkyy yleisesti parempana toimintakykynä näissä mittauksissa. Ja jos on korkea tämä kehon rasvan määrä, niin se vaikuttaa kyllä kaikkiin mittausosioihin jollain tapaa, mutta erityisesti 20 metrin viivajuoksuun, sitten tähän punnarusosioon ja 5-loikkaan, koska näissä enempikin pitää niin kuin kannatella sitä oman kehon painoa tai tehdä sitten niin kuin painovoimaa vastaan näitä liikkeitä. Ja se korkea rasvaprosentti on ylipäänsäkin ja yhdessä vähäisen reippaan liikunnan määrän kanssa on epäedullinen yhdistelmä tämän fyysisen toimintakyvyn kannalta. Ja tietenkin sillä liikunnallisesti aktiivisella lapsella on keskimäärin parempi tämä fyysinen toimintakyky. Mutta ei se tarkoita sitä, että jos on korkea rasvaprosentti, on välttämättä aina heikko kuntoon. Hän voi joissakin osioissa pärjätä heikommin. Mutta on tärkeää ottaa kuitenkin puheeksi lapsen ja nuoren sekä perheen kanssa niin ravitsemustottumukset ja sitä kautta myöskin tukea sitä lasta ja nuorta.
Sitten puhuttiinkin paljon jo näistä laajoista terveystarkastuksista, siitä en sen enempää, mutta se puheeksi ottaminen ja sitten miettiminen, että mitä sen jälkeen, mitä tapahtuu. Eli onko koulussa kerhoja, mihin voisi ohjata niitä lapsia, joilla on ollut niitä haasteita. Onko kunnassa järjestetty matalan kynnyksen harrastustoimintaa, perheliikuntaa kannustettaisiin. Mutta myös tähän yksilölliseen ohjaukseen niiden lasten osalta, jotka sitä tarvitsee, niin on luotu jo hyviä järjestelmiä. Ja niistä nyt sitten koulufysioterapeutti on yksi koulu-PT, niitä alkaa olemaan jo aika monissa oppilaitoksissa, ja koululiikunnan ohjaajia. Ja sitten myöskin lasten ja perheiden ja nuorten liikuntaneuvontaa on kehitetty. Toki vieläkin on kuntia, joissa ei ole sillä tavoin lasten liikuntaneuvontaa, että se menee sinne aikuisten liikuntaneuvonnan niin kuin samassa sapuunassa. Eli olisi hyvä, jos siihen kehitettäisiin ihan omia polkuja. Ja niin, että se tulee tutuksi sinne oppilaitokseen myöskin, miten voidaan tukea näitä lapsia ja nuoria. Tässä on kesämäen koulun liikuntaneuvontaprosessimalli, jossa on mietitty sitten myöskin movemittausten osalta, että miten se tapahtuu se edelleen eteenpäin ohjaus, tukiohjaus. Ja sitten on tämä suositus, se on luettavissa ihan netistä, mutta tuossa toi nettilinkki. Ja sitten on tämmöinen koulun persoonantreinen toimintamalli, niin Liikkuva koulusivustolta löytyy. No niin, me ollaan päästy nyt niin pitkälle, että ollaan viimeisessä sivussa. Ja oikeastaan haluaisin päättää tähän slaidiin, eli että mitä me jokainen voidaan tehdä niiden lasten ja nuorten kohdalla, joilla on haasteita fyysisessä toimintakyvyssä. Ja Hyvinvointiareena-tapahtuma oli syyskuussa, ja meidän sitten standilla kerättiin osallistujilta ihan kysymyksiä, että miten olet omassa työssä tukenut vähän liikkuvaa lasta ja nuorta. Ja kyllä minusta tuntuu, että Suomen maassa niitä keinoja riittää. Riittää kyllä, tahtoakin riittää, resursseja voisi olla kyllä enemmän, mutta että kaikki me voidaan omalta osaltamme tehdä tämän asian eteen. Se on yhteinen asia nimenomaan lapsesta ja nuoresta välittäminen. Kiitos.